Ranise Atte ja mä opiskelen tietojen käsittelyä. Mä oon oikeastaan koko ikäni ollut semmonen nörtti ja se sitten nyt tuntui siltä, että se on työ, mitä voi tehdä tulevaisuudessa. Meillä on ohjelmointia siellä ja sitten on digitaalista kuvan käsittelyä, videoa. Sitten on tietysti jotain vähän tommosia perusjuttuja tuosta tietojen käsittelyn niin kuin taustoista ja muista. Yö-opiskelu on niin kuin oikeastaan aika lailla semmoista, mitä mä toivoin. Ja aineet on semmoisia, että ne oikeasti kiinnostaa ja on mukava opiskella. Et vaikka niin kuin tilanne on taloudellisesti ja firmoilla tällä hetkellä, mikä se on, niin koko ajan kuitenkin lisääntyy tietotekniikka ja erilaiset ohjelmistot ja sitä tulee joka laitteisiin tietotekniikkaa, niin kyllä se on niin kuin semmoinen ala, jolla töitä riittää, kun tekee niitä ja haluaa tehdä niitä ja on aktiivinen itse. No mä haluan isona olla konsultti. Käyttää kaikkea tietoa hyväksi, mitä itsellä on kertynyt vuosien varrella ja sitä kautta työllistää itsensä joko oman firman kautta tai jossain yrityksessä. No parasta tietojen käsittelyopiskelussa on se, että siinä pääsee itse tekemään ja saa kättenjälkiä näkyville, jopa isollekin yleisölle.